Nyt alkaa olemaan pikkuliin aikamoista kesähelteet ja tälläkin päivällä oli muistaakseni luvattu tänne Tampereelle se noin 30 astetta lämmintä, niin huh huh. Ja tota, tosiaan aina kun mä videota teen, niin välillä täytyy kuskata kaiken näköisiä mopoja ja kaikkia muita, muita, laitteita pitkin maita ja mantuja, niin tulee tällä mun iskän transporterilla ajettua aika paljon. Haluaisitteko muuten tästä joskus esittelyvideo, voisin melkein joskus tehdä sellaisen. Niin kuitenkin tulee tosi paljon ajeltua tällä autolla, mutta tosiaan tässä oli ilmastointi hajalla, niin arvatkaa oliko pikkasen kuuma ajalla Keski-Suomesta eilen Tampereella. 28 mittarissa ilmaston ei toimi. Kaveri sattui Tampereen hatan päällä olemaan töissä autohuoltoliikkeessä, niin tota, kävin siellä juuri tänä auton käyttämässä ja nyt toimii kyllä ilmastoite. Oli aika mielenkiintoinen prosessi, eli laitettiin vaan semmonen pömpeli kiinni autoon ja nyt puhaltaa taas kylmää ilmaa täältä kaikkialta. Hieno homma. Muistaakseni se lämpömittari näytti alimmillaan jotain noin 9 astetta, mitä tää puheltaa. Että kyllä täällä saa aikamoisen flunssa aikaiseksi, jos laittaa liian pienelle puhalluksen. Että tota. Mutta tällainen lyhyt päivittely autosta, ajattelin, että voisi olla ihan hauska, hauska tämmöistä käyttöautopäivitystä tähän väliin. Eli nyt kyllä kesä höllii, että lämmintä on. Autollakin täytyy välillä valitettavasti ajella, aina ei voi mopoilla. Niin nyt on hyvä, että on ilmastointi taas kondeksessa, niin ei sentään paistu tänne auton kyytiin. Kenties pääkanavalle voisi tulla tästä ihan täysmittainen esittelyvideo, jos mä luulen, että aika moni haluaisi nähdä, että minkälaisella kalustolla niitä mopoja pystyy helposti kuljettelemaan. Et ehkä sellaisen videon merkeissä palaa jossain tuo pääkanavalla asiaan. Ei kai siinä. Kiitti ja kuitti.